No niin, terve taas Destinistä terveisiä. Tänäänhän on tää Black Friday, eli täällä Helsingissä Lönnrotikatu 15 Destinissä meillä on kaikki täällä kellarissa -70%. Eli jos nyt etsitte jotain ihania joululahjoja ja näin, niin nyt kannattaa tosissaan tulla tänne Lönkälle. Mennään katselemaan vähän mitä täällä kellarissa on. Vähän hämärtyy valo. Eli siis tosissaan täällä on kaikki nyt -70%. Löytyy Oddmollia. Sitten löytyy näitä Lotta Dychion hopeakoruja tässä. Löytyy nuuta ja vähän sen Johnny Vossia ja ihan kaikkea Bunkerin kenkiä. Eli tosissaan kaikki on siis -70%. Ja Porvoossa Black Friday näkyy niin, että siellä on erä Oddmollin talvivaatteita -30% tänään. Eli nyt jos ei ole noita joululahjoja vielä tsekannut, niin nyt kannattaa tulla paikan päälle. Ja me myös paketoidaan sitten kaikki lahjat teille valmiissa, että nähdään. Tänään ollaan 7 asti auki sekä Helsinki että Porvoo. Nähdään! Moikka!